Hei, olen Lingvocenterin opettaja. Aiheemme tänään on genetiivi. Genetiivi, eli omanto, on sijamuoto, joka ilmaisee omistajaa. Genetiivi. Kuka? Kenen? Petro. Petron. Petron tyttöystävä. Alex. Alexin. Alexin kotimaa. Kiva opettaja. Kivan opettajan. Kivan opettajan nimi. Mikä? Minkä? Helsinki. Helsingin. Helsingin sää. Pitkä kurssi. Pitkän kurssin. Pitkän kurssin koe. Persoonapronominit. Kuka? Kenen? Minä. Minun. Minun ystävä. Minun ystäväni. Sinä. Sinun. Sinun kirja. Sinun kirjasi. Hän, hänen, hänen auto, hänen autonsa, me, meidän, meidän opettaja, meidän opettajamme, te, teidän, teidän kotimaa, teidän kotimaanne. He, heidän, heidän kurssi, heidän kurssinsa. Harjoitus 1. Malli. Helsinki on Suomessa. Helsinki on Suomen pääkaupunki. Tukholma on Ruotsissa. Tukholma on Ruotsin pääkaupunki. Oslo on Norjassa. Oslo on Norjan pääkaupunki. Kööpenhamina on Tanskassa. Kööpenhamina on Tanskan pääkaupunki. Reykjavik on Islannissa. Reykjavik on Islannin pääkaupunki. Lontoo on Englannissa. Lontoo on Englannin pääkaupunki. Pariisi on Ranskassa. Pariisi on Ranskan pääkaupunki. Varsova on Puolassa. Varsova on Puolan pääkaupunki. Turku on Suomessa. Turku oli Suomen pääkaupunki. Harjoitus 2. Malli. Kenen tämä kirja on? Liisa. Se on Liisan. Kenen tämä kynä on? Se on Pekan. Kenen tämä ruusu on? Se on naapurin. Kenen tämä sanakirja on? Se on sinun. Kenen tämä kissa on? Se on meidän. Kenen tämä poika on? Se on minun. Harjoitus 3. Malli. Tämä tyttö. Mikä tämän tytön nimi on? Opettaja. Mikä opettajan nimi on? Suomen pääkaupunki. Mikä Suomen pääkaupungin nimi on? Tuo pieni maa. Mikä tuon pienen maan nimi on? Naapurimaa. Mikä naapurimaan nimi on? Kissa. Mikä kissan nimi on? Se puisto. Mikä sen puiston nimi on? Tämä päivä. Mikä tämän päivän nimi on? Tuo ruusu.
Mikä tuon ruusun nimi on? Tuo kaunis ruusu. Mikä tuon kauniin ruusun nimi on? Tsemppiä kaikille ja opiskele suomea Lingvacenterin kanssa. Heippa!